No onhan se tosi niinku vaikuttavaa, että niinku Suomessa joku sarja pyörii noinkin pitkään. Ja että niinku, et fanien suosio vaan niinku jatkuu ja jatkuu. Että tota, kai täällä niinku jotain mielenkiintoista ilmeisesti sitten tehdään, kun tota edelleen kivat katsojaluvut ja on kysyntää. Kyllä, ihan samaa mieltä ja ihanalla osa tällaista sarjaa, mitä on tuotettu niin pitkään, ihan 19 vuotta on tosi pitkä aika, niin ihanalla osa tällaista niin kuin pitkää taivalta sitten. Mitä itse ajauduit mukaan salkkareihin? No ihan sitä perinteistä kaavaa, että ihan koe-esiintymisen kautta. Sulla on pohjalla myös, olit uusi päiväsarjassa mukana, niin minkälainen ero, jos vertaat sitä tähän salkkareen ryhmiin? Paljon parempi. Mä en meinaa siihen kommentoida, että ihan erilaiset sarjat. En kommentoi sen enempää siihen kysymykseen. No, miten Tale, tai Eemille, miten päädyit mukaan? No itse asiassa sama juttu, ihan koekuvausten kautta. Mulla kävi silleen, että kun kaikki, mä sain kuulla siis niin kun, tanssisalilla, niin kun, että haettiin tätä jokin niin kun TV-kautta elokuvan rooli, niin kaikki mun tanssijakaverit oli jo hakenut, ja sitten mä ajattelin, niin kun, että hitto, että mä en laittanut sitä hakemusta ollenkaan sinne, ja niin kun, että nyt niin kun, kohta se koko juttu on ohi, ja sitten mun äiti kuuli tästä ja se soitti ja kysyi, että olisiko mun poika vielä päässyt koekuvauksiin. Ja sit mä olin niinku ihan viimeinen, ketä koekuvattiin. Ja sit pari viikkoa siitä niin kerrottiin, että hei, tää rooli on sun. Eli mä ajattelin jo, niinku, että se koekuvaus oli jo niinku tarpeeksi hauska kokemus, kun en mä niinku ikinä tehnyt mitään sellaista. Mut sitten, messissä ollaan. Mitä siellä koekuvauksessa vaadittiin? Oli joku dialogi ja jokin monologi ja sit oli kans improa. Ja mulla oli silloin mun tosi hyvä ystävä mukana, Katri, ja se oli ehkä niinku aika iso tekijä siinä, koska mun oli tosi niinku rento ja helppo olla siellä koekuvauksessa sen takia. Mikä Eevalainen, mikä sulla oli koekuvauksessa? Mulla on tosiaan kaksi osaa. Et ensin on se niinku oma ja sitten mä olin Eemilin kanssa siinä tokasosassa. Et siinä mun osassa oli niinku monologi, mikä mun piti harjoitella. Se oli aika pitkä pätkä. Ja sitten se piti vetää niinku aluksi, miten mä itse ajattelin, että se menee, millainen tunnetila siinä on. Ja sitten piti vetää se noin kolmessa eri tunnetilassa vielä, mitä pyydettiin. Ja sitten oli sellainenkin hauska pätkä, kun mä tykkään improvisoida. Niin sitten sai tehdä sellaisen minuutin pätkiä eri tunnetiloilla. Ihan niinku piti alkaa vaan keksiä jotain tarinaa. Ja mitä tunnetiloja esimerkiksi? No mulla oli iloinen ja sit säikähtänyt ja surullinen. Mä olin tosi iloinen siitä surullisesta, koska niinku joo, mutta koska mä sain niinku sen itkun. Mä aloin siis vaan selittää jotain, mutta sitten tulikin tippa ja mä olin että jes, okei, niinku vaan silleen pari, ettei mitään vuolaa. Silleen jes, meni hyvin. Niin mitä Eeva suoriutui, sait olla vai hänen koekuvauksessa? Hän suoriutui koekuvauksessa tosi hyvin. Mä en. mä olin siellä mukana ja sitten meidän piti flirttailla tai jotain improa ja en mä osaa. Mä oon huono flirttaa. Se niinku, oli se vähän sellaista. Se oli silleen, että how you doing? Joo, niin kuin,